Alkusahan tämä sai siitä, että mä opiskelin sairaanhoitajaksi vuosina 2006-2010. Ja sitten olin lähdössä vaihto-opiskelemaan Afrikkaa ja Namibiaa. Ja sitten kun en ole ikinä ennen Afrikassa ollut ja eikä niin pitkiä aikoja oikeastaan poissa, niin sitten ajattelin, että olisi kiva saada perhe mukaan, että 3 kuukautta kuitenkin siellä, niin on aika pitkä aika niin kuin olla yksi. Ja sitten se niin kuin järjestyi, että asumiset ja muut järjestyi siellä Namibiassa sillä, että mulla oli mahdollisuus ottaa perhe mukaan. Eli mies lähti ja tytär mukaan, nuorin tytär, hän oli silloin 14 vuotta. Ja sitten rupesi idea tulemaan siitä, että no miehellä on tietysti aika pitkä aika olla siellä 3 kuukautta, jos mä oon niin kuin sairaalassa harjoittelussa, että hän voisi tehdä jotain sinä aikana. Että ja sitten tämä Pohjois-Karjalan ammattikorkeakoulun opettaja Ritva Mertanen niin kuin antoi tiedon, että sinne on yritetty saada päiväkotia ja entinen päiväkoti on romahtanut. Ja päiväkoti toimii tilapäistiloissa purkutuomion saaneessa talossa ja sinne olisi tarpeen uusi päiväkoti, että semmoinen sinne olisi niinku tarpeen saada. Ja siitä sitten lähdettiin ideoimaan ja sitten mulle tuli mieleen, että no Paluujärvellä on joskus rakennettu jäähalli talkoilla ja tämmöisillä ja siitä lähti ideoimaan, että no onnistuskohan jos niinku järjestäisi jotain, että saataisiko niinku rahoitusta sille päiväkodille, koska rahastahan se kaikki oli kiinni. Ja sitten mä läksin niinku selvittelemään näitä lupa-asioita ja tämmöisiä ja selvisi, että saan ottaa muutaman polvijärveläisen yrittäjän mukaan tähän. Ja niinpä sinne sitten alle 10 yrittäjiä ja kunta ja Lionsit ja nämä osallistui sitten tähän lahjoitukseen. Ja mä sain semmoisen meidän olosuhteessa todella pienen summan niin kuin rakentamiseen liittyen niin kuin kassaan ja olimme yhteyksissä sitten tietysti sinne Onipaan ja mikä on siellä Pohjois-Namibiassa tämä kylä, mihinkä tämä päiväkoti sitten rakennettiin ja sieltä vähän tiedusteltiin sitten, että minkälaista päiväkotia olisi tarkoitus ja onko piirustuksia ja rakennuslupia ja kustannusarvioita sun muita ja kaikkea mahdollista selvittelyähän siinä oli ja mutta lopulta kaikki sitten toteutui ja niinpä 2008 kesäkuun alussa sitten me matkustettiin sinne Namibiaan ja sinne Onipaan ja rakennettiin sinne semmoinen 2 huonetta sisältävä päiväkoti. Toki siinä lahjoituksissa oli mukana myös Namibian hallitus ja viranomaiset sieltä puolelta, että tämä oli niin kuin monen tahon yhteistyönä tehty päiväkoti, että myös paikallinen Onantsoken sairaala lahjoitti esimerkiksi WC-rakennelmiin niin kuin tavaraa. Ja tämä yllytti myös sitten paikallisen rakennusliikeketjun, tämmöisen Megabuild-rakennusliikkeen niin kuin lahjoittamaan päiväkodille varoja, että hyö myi sementtiä ja sitten jokaisesta sementtisäkistä tietty summa meni tälle päiväkodille. Ja tällä lailla niin kuin moneen tahon yhteistyönä sit se rahoitus kuitenkin sieltä järjestyi. Ja näin me saimme aikaan sitten siellä niin kuin yhteistyössä näiden paikallisten ihmisten kanssa rakentaen tämmöisen 2 huonetta sisältävän päiväkodin. Et siinä on niin kuin 2x6x8 metriä huoneet ja sitten pienet toimisto ja keittiö. Ja sitten mä tein niin kuin omaan sairaanhoitokoulutukseen liittyen niin siellä tuon opinnäytetyön niin kuin päiväkodin käsihygieniaan liittyen myös siinä samalla. Että tämmöinen tausta ja tietysti sitten kun saatiin tällainen pieni päiväkoti siellä aikaisiksi ja hyö sai uudet tilat missä toimii, niin se lapsilukumäärä lähti siinä päiväkodissa noussua. Että sillä hetkellä siellä oli 11-15 vasta hoidossa. Ja samana syksynä sitten myöhemmällä niin mä sain tietää, että siellä on jo 30 lasta hoidossa. Ja nyt tässä lähivuosina se määrä on niin kuin noussut ja tällä hetkellä siinä päiväkodissa on 60-70 lasta hoidossa, joten tilat on aika ahtaat ja näin ollen koko ajan tietysti on mielessä ollut se ajatus, että sillä hetkellä se rajoitus, niin kuin, se rahoituksen niin kuin määrä niin kuin loi sen, että minkä kokoista me pystytään rakentamaan, mitä me pystytään tekemään.
niin on ollut koko ajan niin kuin ajatuksena se, että millä keinoin voitaisiin saada rahoitusta, että voisi käydä laajentamassa sitä ja tarvikkeita kenties hankkimassa, että heillä kaikki tarvikkeet ja muut on aika kuluneita ja käytettyjä ja tietysti hirvittävän hienoa ja semmoista ei välttämättä ole tähellistäkään saada, koska se ei sitten siellä säily, että no sitten No siinä vaiheessa sitten, kun kuulin, oltiin siinä vaiheessa työkavereita, että siellä on tämmöinen päiväkoti ja on semmoinen tiukka tilanne, että pieni huone ja paljon lapsia, niin virisi sitten ajatus, että no joo, talkoillaan edellisenkin kerran, että voisinko olla jollakin tavalla apuna. Ja sitten kun on Polveron vauhdin puheenjohtajana, niin oli silleen hyvä tilanne ruveta kehittelemään tästä sitten eteenpäin. Ja ideoitiin siinä vaiheessa sitten varainkeruuta. Eli pidettiin tämmöinen leikkimielinen Polvijärven mestarit, sitten mihinkä näitä tukimaksuja sitten yrityksiltä. Ja siellähän oli tosi valtavasti niin kuin tästä ympäristö. Ja Joensuustakin oli kanssa yritys sitten mukana, että millä saatiin kerättyä, että nyt on mahdollista sitten lähteä tähän jatkamaan sitä laajennusta. Että vähän ideana on se, että kun on lapset ja perheet meille tärkeitä, niin eihän se tarvitse rajoittaa pelkästään polvijärveläisiin tai Suomen lapsiin, kun saman tien maailman lapset sitten mukana siinä. Että sillä tavalla minä astuin sitten tähän näin ja Polvijärven vauhtiin. Että kun on yleishyödyllisestä kysymys, ja kyllähän sitä selviteltiin just niin kuin verottajan ja monen muun kautta ainakin meidän puolelta sitten, että miten se käytännössä. No joo, no muuten ei, että tämähän se on ainut ongelma sitten, että niin kuin yksityinen henkilöhän ei voi kerätä rahaa. Ja sitten taas, että lahjoituksena, niin verottomana, niin ne summat on todella pieniä, mitä voi ottaa vastaan, mutta tietysti tuolla mennään hyvin vaatimattomissa olosuhteissa, että niillä todella pienilläkin summilla niin saadaan todella niin kuin paljon aikaisiksi, että ei ne summat ollut suuria edelliselläkään kerralla. Ja sitten kun ne kaikki hyödynnetään nimenomaan siihen rakentamiseen, niin kuin meidän omat asumiset ja matkustamiset ja kaikki nämä on itse kustannettuja, että niin kuin lahjoitusrahoja ei ole niihin tietenkään käytetty. Ei ole tarkoitus mitenkään käyttää. Ei, se on ei todellakaan. Tämä on periaatteessa tuo varmaan nyt, että jos sinne saadaan, niin se ei välttämättä ole tuo projekti. Joo, niin. Mutta sehän ei ole haudattu ollenkaan. Kyllähän se pientä keskustelua sitten herätti tuolla kanssa, että no minnekäs se on ensi vuonna sitten, että minnekäs työ järjestätte. Eli semmoinenkin mahdollisuus on, että joku hyvää tekeväisyystapahtumaa kenties on ensi kesänäkin luvassa nyt sitten, mutta että se on ehkä eri suunta, että se ei välttämättä tämä ole, mutta että joku kyllä projekti tai sitten niin, että jos saadaan sitten muuta, että järjestetäänkin sitten vaikka vuorovuosin tai mitä tässä nyt kehitellään, mutta ne on kaikki niin kuin työllä, mutta jatkoprojektit siihen sitten. Joo. No en ole itse niin kuin tietysti omalta kohdalta osannut sitä ajatella, että laajenis, koska no sitä en varmasti, tarvetta varmasti olisi monenlaiseen, mutta tietysti siellä on hyvin paljon järjestöjä, jotka toimii ja niin kuin avustaa ja tukee ja on monenmoista avustamista, että mä toivon, että toisetkin yksityiset henkilöt lähtee tällä lailla toimimaan ja viemään sitä apua ihan käytännössä perille saakka, mutta että aika näyttää, mikään ei ole poissuljettu. Ihan mieli hyvin, jos siihen vaan niin kuin mahdollisuuksia on, niin. Ja nimenomaan esimerkkinä, että onhan tämä niin kuin näkynyt jo selvästi, että miten tämä esimerkin voima on saanut aikaiseksi sielläkin hyviä tekoja, että on innostunut sitten paikalliset yrittäjät ja tämmöiset lähtemään mukaan, että kyllä sillä tavalla. No kyllähän meistä silloin alkuun, kun tätä juttua niin kun lähdettiin suunnittelemaan ja toteuttamaan ja näin, niin kyllähän tästä on lehdissä ollut niin kuin täällä paikallislehdissä ja Pohjois-Karjalan alueella kuvia. Ja sitten oli tietysti Namibiassakin jonkun verran ja sitten sielläkin oli niin kuin
toimittajia harjoitteluissa ja he teki sielläkin niin kuin juttua meistä vielä, että sattui näin tämmöinen mukava tilanne. Että, mutta ei muuten ole. Joo. Ei ole tietysti hirveästi sitä itse mainostettu. Että toki on käynyt esittelyjä pitämässä niin kuin kouluille ja tämmöisille eläkeläiskerhoille ja vanhuksille ja tämmöisille ihan yksityisesti sitten, että semmoisille pienille ryhmille esiteltynä. No kyllä me pidetään muun muassa päiväkodin johtajan kanssa tekstiviesteilyä ja no soittelua vähemmän, koska heillä on se varallisesti sitten taas tulee semmoinen niin kuin este siellä vastaan. Ja sitten tietysti siellä on evankelis-luterilaisen lähetysseuran lähettejä toiminnassa, niin heidän kautta sitten sähköpostitse ollaan yhteyksissä oltuna. Ja heidän kauttaan paljon järjestöt. He on ollut myös suurena apuna niin kuin esimerkiksi majoitusten ja kaiken tämmöisen niin kuin kanssa järjestelyissä ja varauksissa. Ja joo. Voi toimia suomen kielelläkin. siinä. Niin kyllä, että esimerkiksi mieheni kun ei puhunut ollenkaan eikä puhu ollenkaan englantia, niin hänellä on niin kuin ongelma sitten tulla toimeen. No ihan alkuperäisesti varmaan, että se varmaan se uusi ja tämmöinen kiehtova, mikä uutuuden viehätys, että toki vähän oli jotain Afrikasta nähnynä, mutta että se kiinnosti. Olisiko se sitä kaukokaipuuta ollut sit vai mitä, en osaa sitä sanoa, mutta ihan sanotaan, että se kulttuurin erilaisuus ja semmoinen viehätti. Tietysti tästä on hyvinkin paljon jäänyt mieleen, mutta erityisesti niin kyllä, mikä mulle niin kuin kaikkein suurimpana on jäänyt mieleen, niin se, että musta on aivan ihana, että löytyy näin paljon ihmisiä, jotka haluaa tehdä tämmöistä yhteistyötä ja haluaa olla auttamassa ihan täysin siis tuntemattomia ventovieraita ihmisiä. Ja se luottamus, että meitä kohtaan niin kuin on kuitenkin niin suuri, että rohjetaan niin kuin meidän kautta lähteä sitä apua viemään. Ja sitten taas toisaalta se kiitollisuus, mikä siellä päässä on ja mikä me niin kuin saatiin kokea silloin, muun muassa kun se päiväkoti niin kuin valmistui, niin se, että siinä sai niin kuin oikeasti kokea sen niin kuin semmoisen aidon antamisen ilon, että se näkyy se kiitollisuus niistä ihmisistä, se iloisuus, se kaikki, kuinka suvaitsevaisia hyö oli, kuinka auttavaisia, kuinka vastaanottavaisia. Että niin kuin meitä kyllä kohdeltiin todella hyvin. Että niin kuin missään ei kohdattu sielläkään niin kuin semmoisia vastamäkiä, tämmöisiä hankaluuksia tai näin, että kaikki pyrki niin kuin auttamaan ja jotenkin se tuntui, että ihan niin kuin olisi kotiin mennyt, ihan niin kuin omassa perheessä olisi ollut, vaikka ihmiset oli ihan ventovieraita. Mutta kohtelu oli semmoista, että se on jäänyt niin kuin mieleen. Ja sitten tietysti just tämä, että miten täältä päin nämä lahjoittajat, nämä yhteistyökumppanit, nämä yrittäjät, kaikki nämä niin kuin on halunneet lähteä tähän mukaan. Että siitä mä oon niinku tosi iloinen ja kiitollinen. Sitten taas tämä, että löytyy tämmöisiä ihania ihmisiä, jotka lähtee myös asiaa viemään eteenpäin. Että kyllä niinku vauhti on tehnyt suuren työn ja aivan ihanan työn. Ja se tapahtuma, mikä meillä oli, niin se oli kyllä kertakaikkisesti hienosti järjestetty ja ihan mahtavaa. Rakkaisuudesta huolimatta. No. Afrikkaan tarvittiin vettä, niin sitä yritettiin lähettää sitten meidän kauttamme. Osoite oli väärä. Mutta että siellä niin varmaan moni joutui tekemään ihan tämmöistä pyyteetöntä työtä. Niin on vapaaehtoisesti. Niin. Ja vapaaehtoisvoimihan se on kaikki. Kyllä. Sanotaan, että no yksityishenkilöt on tietysti paljonkin kysellyt kokemuksia. No sen verran verkottautumista, jos tätä nyt verkottautumiseksi voi sanoa, mutta että tämä lähetysseuran kautta niin kun on tullut jonkun verran yhteydenottoa. Ja kyllähän se sen verran innostusta, että olen itsekin, en valitettavasti päässyt tuonne Namibiaan, että sitä sanoin, että olisin käynyt tarkastuksessa, tarkastamassa nyt tämän työn, mutta että sitten syksyllä Tansaniaan, mutta aika lähelle kuitenkin samalle mantereelle. Silloin 2008 vuonna päästiin niin kun näihin lähettien mukana käymään tämmöisen paikallisen kuninkaan hovissa
Namibian TV1 teki tällaisen mainoksen lähetysseuran 100-vuotisjuhlia varten. Ja mieheni joutui näyttelemään siellä Martti Rautasta, mikä on ensimmäinen suomalainen lähetti Namibiassa. Ja tämä Jussi Hankelan kanssa näyttelivät Pietari Kurvista ja Martti Rautasta. Ja kuinka nämä ensimmäiset lähetit tulee Namibiaan pyytämään kuninkaalta lupaa lähetystyöhön. Ja sitten sitä mainosta siellä Namibian televisiossa esitettiin. Ja viime vuonna 2010 keväällä niin sieltä kävi sitten Tampereella tämä kuningas 15 henkisen seurueen kanssa, sen alueen kuningas niin kun tuli ja kävi Tampereella lähetysjuhlilla. Mutta että muita vierailuja, ehkä se heillä tulee se varallisuus siinä niin kun esteeksi. Mm-hmm. Että heillä ei yksinkertaisesti ole varaa, että esimerkiksi jos ajatellaan, että päiväpalkka oli 4 euroa tämmöisellä työntekijällä. Ammatti, sitä en tiedä, että mikä heillä, onko heillä rakennuspuolen koulutusta tai näin, mutta että ne paikalliset ihmiset, ketä siellä oli, niin, ja sitten paikallinen tämmöinen rakennusalan yrittäjä, niin hyö sitten sanoi, että heidän päiväpalkka on niinku 4 euroa per päivä. Että semmoisilla varoilla ei varmaan niinku paljon lentolippuja osteta, että kyllä ne menee ihan siihen elämiseen, että siihen ruokaan ja niihin perustarvikkeisiin ja hyvä, jos riittää siihen. Että kyse on todella niin kuin meidän mittapuitteista nähtynä, niin näkökulmasta katsottuna niin köyhästä alueesta. Sitä me yritettiin ideoida myöskin sitä, että oltaisiin täältä kerätty jalkapalloja ja kaikkia semmoisia muuta mukavaa sinne ihan tarvikkeena menemään sitten, mutta sitten taas ne rahtikuun nousee niin isoksi, että se piti niin kuin ihan hylätä sitten, että nekin pitäisi saada sitten niin yhteyksiä sitten, että saisi jonkun rahtifirman, huolintafirman, joka voisi jonkun puolikkaan kontin laajottaa, että voisi viedä. Että ihan niin kuin konkreettista tavaraakin olisi hyvä saada, mutta että se nyt ainakin tällä hetkellä nyt sitten jäi vielä ihan sen kalliin hinnan takia se toteutumatta. Että ideana oli kyllä. Niin, no en tiedä, että oliko heillä sitten ennakkokäsitystä siitä jo silloin, kun me sinne mentiin. Mutta että ehkä heidän kulttuurissa on myös semmoista, että niin kun me siihen paikalliseen kylään niin kun mentiin, niin esimerkiksi kun mä kävelin ensimmäisenä aamuina sairaalalle töihin opiskelemaan harjoitteluun, niin kaikki niin kuin kadun toiselta puolella ja 50 metrin päästä, niin ne jo huuteli, niin kuin, että heillä on kuule, että niin kuin, että. Mutta että onko se sitten ennakkokäsitys valkoihoista ihmistä kohtaan vai mikä se on, en tiedä sitä. Joo. Että en tiedä, oliko heillä ennakkotietoa, että tulee tällainen jätekin. Ja tämä sijaitsee Pohjois-Namibiassa noin 100 kilometriä Angolan rajalta. Ondangwa on siinä tämä lähin kaupunki. Ja 7 kilometrin päässä Ondangwan kaupungista on tämmöinen Onipan kylä. Noin 20 000 asukasta on tässä Ondangwan alueella. No tänä päivänä tietysti tämä Ondangwa sinällä, että siellä on jo niinku uutta rakennusta, on ihan tätä nykytiilirakennusta ja näin. Mutta toki paljon on sitäkin, että mennään sinne puskiin, että ei ole niinku teitä ollenkaan. Että nelivetoautoilla ajetaan sinne puskiin vaan, ja sitten sieltä ykskaksi löytyy semmoinen tiilinen koulurakennus, semmoinen todella iso, missä on saattaa 600-700 lasta koulussa. Että, niin, että sitten tulee, niin, että mistä nämä ihmiset on tänne tullut, niin ne majat on siellä puskissa. Siellä ne sitten asuu ja käy kouluun ja elää. Ja mitä me nähtiin sitten tietysti, kun no esimerkiksi harjoittelun puitteissa olin jakamassa tämmöisiä poliorokotteita ja A- ja E-vitamiinia niin kuin siinä Onatsokven ympäristössä, että sanotaan, että noin 200 kilometrin säteellä tästä sairaalasta niin kuin jaettiin näitä Punaisen Ristin kanssa yhteistyössä. Ja siellä tietysti pääsin näkemään sitten ihan sitä puskissa asumista ja sitä, että ei sieltä todellakaan niin kuin ihmiset pääse esimerkiksi kauppaan joka päivä eikä ei ole mitään mahdollisuutta niin kuin, tai muuta kuin kävellen. Vesi käydään hakemassa, kantamassa joko käsiin, selässä, pään päällä, aaseella, lehmillä, härillä, mikä vaan. Jos sattui jollain joku kulkuneuvo, niin
niitä sitten haettiin kilometrien päästä, jopa kymmenien kilometrien päästä niin kuin säiliöistä vettä. Et kyllähän heillä on varmaan haastavat. Et varmaan niin kuin ihan semmoisia paikalliset, osa paikallisistakin asuu savimajoissa, missä ei ole sitten niin kuin ainakaan minä, missä kävin, niin ei niissä sisällä ole niin kuin mitään sisustusta. Et sitten maalattialla he nukkuu jonkun alustan päällä. Astiat oli siellä ulkona puussa kuivumassa. Pesuvadeissa ne niin kuin varmaan laittoi ruuan osan ulkona nuotiolla kattiloissa. Ja sitten ihan siinäkin Onipan kylässä, niin ne tuli ja saattoi katkoa niin kuin puun siitä tien varrelta polttopuikseen, kun niin kuin ei ollut polttopuita eikä ollut rahaa ostaa polttopuita, niin sitten ne niin kuin kävi aina oksia katkomassa ja karsimassa, että tästä illan ruuvavalmistukseen saadaan tulet. Ja kyllähän sitä näki esimerkiksi pääkaupungissa Windhoekissakin, kun kulettiin, niin sielläkin näki jopa, että kadun kulmissa ihmisillä saattoi olla nuotio, missä ne laittoi niin kuin kattilassa ruokaa. Mutta toki varmaan siellä on sitten myös vähän ylellisempää osalla, että ei varmaan kaikki enää laita kattilalla nuotiolla. Kyllähän se avartaa katsomusta, että kyllähän se tietysti, kun sanotaan, että sieltä 3 kuukauden jälkeen tänne tuli, niin piti niinku pikkuinen hetki miettiä, että ups, että ihan niin kuin olisi ollut joku reikä, mistä ne oli puotettu taas tuonne Polvijärvelle ja niin kuin, jatkapa tästä elämääsi nyt, niin kuin, että hetkinen, missä täällä mennään. Mutta se on varmaan sitä kulttuurisokkia sitten, mistä puhutaan. Silloin kun me mentiin, niin siellä nyt oli 3 muutakin opiskelijaa sillä hetkellä ammattikorkeakoulusta, mutta hyö lähti sitten juhannuksen jälkeen pois. Eli meitä jäi vaan sitten meidän perhe sekä tämä lähetti perhe, heitä oli 3 henkeä myös suomalaisia. Toki sitten vierailuja oli niin kuin Angolan puolelta, kävi lähettejä, kävi ympäristöprojekteissa olevia ihmisiä niin kuin sille hetkellisesti vierailemassa yöpymässä Onipassa. Mutta että siinäpä ne oikeastaan nämä kontaktit suomalaisia oli, että ei muuta. No meillä on aika laaja itse asiassa, että meidän nyt on yleisurheilut, hiihdot, kuntoilut, retkeily, tämmöisiä naisten liikuntaa, että zumpaa muun muassa meidän ideoima tuonne Polvijärvelle. Että semmoisen päätoimenkuvaan ei ehkä kuulunut, mutta kaikki oli innolla mukana sitten ja että ehdottomasti lähdetään tuonne. Kyllä minun ainakin pitää sanoa, että sillä on niin kuin hieno tunne, että Polvijärveltä löytyy niin kuin näin valtava määrä ihmisiä, jotka niin kuin haluaa toimia tälle yhdessä ja tehdä tätä. Että kyllä tämä sosiaalisuus on niin kuin hyvin hommassa ja Hanskassa. Niin ja sitten tuli yhteydenottoja jo, että kun oli joltakin kysytty, että vaikka ei ollut vielä jotakin, että no saako osallistua ja hyö tulisi ja vaikka ei ollut peretty edes niin kuin sitä kierrosta tulla, että se ennakkoon jo tuli sitten monelta taholta. Siinä mielessä selkeästi se innostuksen ja auttamishalun sitten, niin kuin huomasin kyllä, niin yksityisellä kuin yrityspuolellakin. Ja muita yhdistyksiä oli Polvijärveltä myös mukana tässä.